Ville Wahlbeck, tuttu mies pokerimestarista. Muutamalla sanalla, miten sä aloit pelaamaan päivätyökseksi pokeria? No omalla tavallaan vähän niin kuin vahingossa. Huomasin, että alkoi pärjäämään ja sitten päivätyöt jäi sitä kautta, että leipä rupesi tulee enemmän peleistä. Niin mikäs siinä enää sitten työtä tehdessä? Se on nettipelaamista sulla ilmeisesti. Paljonko viikkotasolla kulutat aikaa siellä koneen ääressä? Se on aika viikkokohtaista. Että saattaa olla sellaisia viikkoja, että mä en pelaa montaakaan tuntia ja sitten on sellaisia viikkoja, että oikeastaan koneen ääreltä ei lähde ollenkaan. Riippuu ihan fiiliksistä ja hermoista ja niin monista asioista. Onko oppi tullut kantapään kautta vai onko paljon tietokirjoja rohmuttu ennen kuin ammattilaiseksi ryhdyit? No kyllä mä jonkin verran luin, mutta ei kukaan kirjojen kautta rupea pokeria oppimaan. Et kantapään kautta se tulee omista virheistä ja siitä miettii ja tutkii käsiä ja juttelee kavereiden kanssa. Yksinkin totta kai osaa oppia, mutta kyllä se helpottaa aika paljon, että on hyvien kavereiden kanssa päässyt puhumaan korttipelaamista. Sun blogista käy ilmi se, että sä tosiaan ajattelet niitä pelejä, mitä sulla on mennyt ja tullut, hyviä ja huonoja. Kuinka paljon sä analysoit omaa peliä aina sen kunkin session jälkeen tai ehkä sitten vähän myöhemmin? No oikeastaan mä analysoin melkein heti käden jälkeen. Et tulee mietittyä, että pelasitko se oikein vai väärin. Olisiko mä voinut voittaa enemmän, olisiko mä voinut hävitä vähemmän, olisiko mä voinut ostaa potin tai pitikö mun mennä katki siihen käteen. On sellaisia pelejä, joissa sun pitää vaan tunnustaa, ettei mitään voinut tehdä. Jotkut ihmiset tulee kysyä tai miettii sitä, että floppasin kärkisetin ja kaveri veti värinvedolla ohi. Ne on sellaisia pelejä, missä jos olet saanut merkit keskelle selvänä suosikkina, niin mitä se siihen voit, jos sä häviät? Tänään pelataan Grand Casinolla Freesout-turnausta, isoa 2500 euron sisäostoa. Mikä on sun laji? Onko se turnaus vai onko se nimenomaan käteispeli? No sekä että. Mutta kyllä mä näitä turnauksia tykkään pelata. Nämä on vaan lyhyempi otanta, että tämä vaatii sitä, että kortti käy oikeaan hetkeen ja vastustajat on tietyllä tavalla sopivia. Tämä on pieni otanta siinä, että sä kuitenkin pelaat, tai jokainen pokeriammattilainen pelaa satoja ja taas satoja tunteja per kuukausi. Minkälaisen vastustajan Ville Wahlbeck haluaa pöytään silloin, kun sä siihen istut? Oikeastaan aika sama. Vastustajan mukaan mennään. Jos joku on tosi tiukka, niin sit bluffataan ehkä vähän enemmän. Jos kaveri on tosi löysä ja aggressiivinen, niin sit voi merkit mennä vähän heikommillakin keskellä. Muutama nopea kysymys. Texas Hold'em vai Omaha? Ehdottomasti Texas. Ja livepeli vai nettipeli? Sekä että. Mä pelaan ihan mieluusti kumpaa tahansa. Ja Suomessa vai ulkomailla turnauksessa? Taas sekä että. Ulkomaillakin on kiva käydä, mutta ne on vähän raskasta, kun sit joutuu hotelliöitä viettää. Se on yksinäistä orpoa hommaa välillä. Varsinkin jos ei ole kavereita missään samassa hotellissa tai naapurustossa, niin sitten tekee sellaista hotellikuolemaa siellä. Jos tulee nettisessiosta, livesessiosta paha kuoppa, pistetäänkö kone kiinni tai lähdetään kotiin vai jatketaanko ja yritetään paikata se? No todellakin jatketaan ja yritetään paikata, mutta totuus on ikävä kyllä se, että yleensä se monttu vaan syvenee. Kiitos sulle oikein paljon, tsemppiä tähän turnaukseen.